tyylikkäästi vähän liian matalalla, mutta mieluummin tuon vähän liian aikaisin vähän liian matalalla, kun sitten täytyy tehdä hillittön kamikatse syöksy ihan viime hetkellä. Kohti. Autothrottle pois. Okei, me ollaan maassa. Eiks meil... Tänne kerron off! The fuck? No niin, se on down. No... Oh, ja se peitti se, mut... Hei. Joku mulla on korfattu väärin, koska approach. Odiemme päälle, mutta se kyllä saattaa olla ihan kun tää lentotietokone on ollut, mutta ei se mitään. Ei syytä paniikkiin, koska me ollaan nyt oikeassa korkeudessa ja me ollaan hidastamassa hyvää vauhtia. Me saadaan tää vielä ihan styleesti alas. Define styleesti. Silleen, että me ollaan alhaalla. I can do that. Laps. Mut silleen, että kaikki on hengissä sen päätteeksi vielä. That's not styleesti. Se olis tosi styleesti on, et... Aha, no, wow, miksi tää kone kääntyy? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Wow! Wow! Wow, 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 what happened? What happened? What happened? I can do that! What was that? Hei, mut sä et räjähtänyt. Joo, ei tää mallinna semmosia. This is not Kerbal Space Program. This is not Kerbal Space Program, mut... Krono päällä. Annetaan koneelle ensin vähäsen tehoa. Tänne tasaantuu. Ja sitten nurku auki. Itse asiassa hyvin maltillinen urku auki, koska meillä on D-reittiä aika paljon. Pitkä kiitorata, miksi kuluttaa bensaa ja resursseja turhaan. Noin. V1, rotate. Taas toi vittuille excellent land. Oi! Hei! Okei. Okay. Se oli muuten nyt iski. Oh shit! Se oli kuulkaas... lintuparvi. Good landing sanoo se, mutta me lennetään kyllä
mennään eeppisesti. Lintuparvi iski, jumaliste! Pysähdy ennen... Jaker Bluff. Se on muuten tän. Se on selkeästi tän YouTube-striimin screenshotti. Tää on just semmonen paikka, missä kannattaa ruveta sooloilemaan itelleen lähestymistä. Joo, mielellään älä käänny justiinsa tonne. Ja sit jos vaikka pidetään tää korkeus nyt hetken aikaa. No, ei mitään. Ei mitään ongelmaa. Voi jumaliste. Miks mä aina mokaan näin? Sen takia, koska mä en osaa. Sovitaan, että se on osa mun se on osa mun lentosimuloinnin ainutlaatuista viehätystä. Noniin. Ja sit ollaan, mä vaan pelkään, että me ollaan ihan liian korkealla. Loput visuaalina. What could go wrong? Olisahan se nopeus mielellään vähän pienempi, mut kun ei tää kulje tän hitaampaa. What could go wrong? Joo, kyllä mä kuulin. En mun tarvi laittaa pienempää ND:lle, koska mä tuun visuaalin. Joo, tää on siis ihan
mä suunnittelin tän just näin. Gear down. Is no problem. In Soviet Russia, the plane lands you. Nyppylä just ennen epäkäytännöllisesti vai onks tossa niinku... quit your... Aina se valittaa jostain. Miten niin crash? Se, että hän tuli siihen tosi pehmeesti. Ehkä se oli vähän haastavaa. Laskeutuminen noin niinku ekaa kertaa tällaiselle koneelle. Flash 3. Noni. Miksi mun master warning? Overspeed. Ah. No, se meni onneksi. Se meni nopeasti. Gear down. Vituiksihan tääkin on menossa, mutta... Miksi se ottaa vauhtia? Vittu. Long landing, long landing. 5,000 feet remaining. 4,000 remaining. Ihan sama. This is a shit plane model. Just does not work. On taxiway. Does not work. Okei, kaikki mitä mä sanoin Jarista, että sillä pystyy lentämään, niin otetaan se takaisin, koska toi ei mennyt edes oikeaan moodiin, kun oltiin laskeutumassa, ja vaikka mä olin laittanut approach-moodit ja kaikki tollaset, joten... Joten se tämän kerran striimistä sitten, en lennä Jarria enää uudestaan, mutta hyvin se näköjään toimii veneenä. Welcome to the Fiji Airways cruise of the Cook Islands. Katsotaan rysäyttääks tää uudestaan. Mut en mä usko. Eiköhän tää kuitenkin anna tälle lentokonemallille realistiset. Hän katsoo ja pohtii hyvin skeptisenä. Voitais ruveta kääntymään nyt. Lennonjohtokin tykkää. Nyt mä voin... Joo, nyt mä oikeesti tenklin, kun se sanoo.
Oops. Approach. Flap 6. Ja meidän ILS Capture-korkeus oli 2500. Mikähän toi tarkoittaa toi? Cha L C T K. Molemmat autopilotit käyttöön tässä vaiheessa. Tarjotaan vähän speedbreakia, koska tämä ei mennä hidastua tämä kone. Tuleeko tämä Heathrowille? Kyllä, Heathrowille ollaan plönäyttämässä. Flaps 2. Ai niin, ja Cruisolle jos katsoo myöhemmin. Wingview. Mutta mä en laskeudu Wingviewlla. Ja Flaps 3. Okei. Okei. Sync rate. Sync rate. Terrain, terrain. Pull up, pull up. Pull up. Pull up. Pull up. Pull up. Pull up. Gunlussa meidän pitää olla 2500, mikä me ollaan nyt, ja sen jälkeen pitäisi olla 3 asteen. Miksi mä en näe mitään? Lufthansa 872, contact tower on 122.4. 122.4. Tower, Lufthansa 872. On final, runway 30. Lufthansa 872, clear to land runway 30. Final. Ai, täällä oli torni. Clear to land, se on hyvä, mutta where the fuck is the airport? Landing gear, signs on, cabin ready, spoilers arm, flaps full, gear down, auto brake medium, landing checklist complete, except that we're below minimums. Ja mennään meidän rataa, joka tarkoittaa sitä, että mun pitäisi mennä ympäri, mutta kun
mä en oikein voi sille mitään, että mä en näe sitä, kun mä en voi tosiaan pyytää noita. Speed. 500. Speed. No, koitas nyt. Ei auta, kun mennään vielä alemmas. Wow. 400. Sync rate. Speed. 300. Speed. Sync rate. Speed. Speed. 200. Speed. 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 100. Wow. 70. 60. Wow. What? Ja tämän takia, jos on minimit ja ei näe lentokenttää, niin mennään ympäri.